Hyvää päivää. Joo, ja se kampanjakoodi sitten jatkuu. Kampanjakoodilla pottukoira, niin ilmaiset toimituskulut, että se jatketaan sitten sinne sunnuntaihin puolelle yhden asti, että siinä ei ollut kerennyt kaikki nyt tilata, että sillä on tullut kyselyitä, niin pistetään nyt sitten koko viikon lopussa sinne sunnuntaihin asti puolille yö, niin eiköhän siinä kaikki kerkiä sitten tilaukset tehdä. Tässä alkaa nyt kohta pihalta laakkoa vähän haravoimista ja pihojen siistimistä, ja siellä on vesi noussut aika paljon. Että tuossa on se saareke, mistä minä yleensäkin heittelen, niin se on tuossa niin sanotusti niin 3-4 metrin piässä on se minun heittopaikka, niin vesi noussut tänne, se on melkein siellä koivussa asti. Ja venekin on niin, vene on niin sanotusti kuivilla mailla tuossa, mutta on se kyllä noussut, ei sille melko tuluva on. Mutta ei siinä mitään sitä odotella, kun kuha alkaa siellä nousemaan, että nousemaan tänne jokke, että siinä voit mennä semmonen eppele, että pari viikkoa, niin kyllä se tuolta saattaa tuolta joen, missä tuo joki laskoo tuohon järve, niin kyllä sitä sieltä voi sitä kuhoa löytää, mutta ei kehto lähteä sompomaan nyt tuolla vennellä tuohon, se on niin kovaa tuo virta. Vaikka se ei tästä nyt kameran näytä, mutta silloin kun Ollin kanssa käytiin tuolla ajamassa tuonne ylös, ylävirta ajettiin, niin niin kovaa se virta, että kuusheppasella niin mulla on kaasupohjassa, niin oltiin niin sanotusti ihan niin kuin jossain koskessa ollut. En hyvin kaukana ollut tämmöinen, se olisi pyörähtänyt sinne pahimman kuohun kohdalla veneen, niin olisi ympäri mennyt, mutta se levittiin. Mutta eikä tässä. Jatkuu hommat täällä ja tuota. Sittenhän sitä kun on ihmetelty, että se niin sanotusti niin kuin ihmetystä herätti, että kun mulla on niitä ikejä laakussa niin paljon, niin siinä nyt kannattaa ottaa semmonenkin asia huomioon, että minä testaan. Minun työ on se, että minä testaan tuota vieheitä tuotteita, mitä Onekäärillä on, niin siellä pitää olla rasiassa muutakin kuin kahta eri väristä jikiä, että se kun on työkuva, niin markkinointi ja tuotetestailu sun muu, niin silloin niitä on, että virveleitäkin mulla saattaa olla 10 eri mukana, kun minä lähden kallalla, mutta se johtuu tasan tarkkaan siitä, että minä joku niitä paljon testailemaan ja näin poispäin. Tilanne ei ole niinku, ei ole sama niinku viime kaatina, että silloinhan sitä niin sanotusti kalastelua tietyllä jutulla, mutta nyt kun kuuluu työhön se osa on sitä työkuvua, niin silloin ne kuviot vähän muuttuu. Mutta ei siinä mitään. Kyllähän ihmiset tajuaa, kun ne sanoo. Tää lähtee tästä kahvit tuosta hurrottamaan, ja Suomen pelikkihän se alkaa tuossa ketun puolen päivän jälkeen jo alaa. Että sua nähdään, että ei kyllä hyvältä vaikuta tänä vuonna, mutta homma. Mutta katsotaan, sanoi lääkäri. Mutta tosiaan, kampanja jatkuu sunnuntaihin. Pistäkää olipa vähän väkevät, niin pistäkää ketkä nyt ei oo kerennyt sitä käyttä, niin sitten tilatkee mitä tilutta kampanjakoodilla pottukoira, ilmaiset toimituskulut ja kaikki tilaksi myös sitten, jotta kaupan pelistä laitettu mitä keksiä, mitä nyt tavarata riittää sen mukaan. Mutta näin, kuvia tunnelma.